Hei, Menee. tuu mun En syliin. varmaan tuu. Tuu. Mie en oo mikään. Meneekö jo? Menee paras aika. Forssan poika ja kamenin kakkaa syö. Didi. Verselle kun noimii nahka myö. Didi. Hännyn vatvotaa. Vedet mällin saa. Hei. Meniks mul huulvinoon? Hei. Meniks mul huulvinoon? Herkkuumutteri! Karvanen pipsa auki heti! Herkkuumutteri! Karvanen pipsa auki heti! Oh! No, Jumalauta nää, tää oli hyvä. Mikä juttu toi oli? Forssan poika kamelin kakkaa syö! Ha? Perselle kun roimii lahka myö! Hännyn vatvotaa ja seinät mällin saa. Hei. Meniks sul huulvinoon? Hei. Meniks sul huulvinoon? Herkkuumutteri! Karvanen pipsa auki heti! Herkkuumutteri! Mulla on mahti meitseli! Mikä toi on? Tää on ihan vittu koleripää rock'n'rollia.